Hyvää huomenta. Me herättiin ja kello on 6:30. Me käydään noutamassa nyt aamupala tuolta kojuilta. Ja sitten me mennään huoneeseen syömään ja aloitetaan valmistautuminen. Aamupala noudettu meidän ystävillekin. Noudettiin samalla, koska he ei jaksanut nousta. Good morning, girls! Jos sulla on voita, niin ottakaa voita mukaan. Voita. Hyvä semifinaali aamu. Hyvää huomenta. Huomenta. Hyvää semifinaali aamua. Kiitos. Nyt meillä on aamupalahetki parvekkeella. Meillä on aamupalaksi mitä? Joku leipä, missä on tomaattia, salaattia ja kanaa. Sitten me saatiin hedelmiä ja mehua ja nutella-leipää sai. Oliks hyvää? Ei nutella-leipää. Oli. Nice. Nyt me keitettiin kahvit ja nyt aletaan meikkaamaan. No niin, tässä on nyt ollut aikamoinen valmistautumiskriisi viimeiset tunnit. Ei yhtäkkiä ollutkaan kauheasti vapaa-aikaa, niin tuli hieman kriisi, joten ei ole keretty vlogaamaan. Olemme nyt matkalla lämmittelemään. Ja mä nyt näytän meidän kisaluukin. Letit, lettinauha, kiharat. Sitten meillä on kultainen, tumma silmämeikki, luulipuna, sinistä tuolla alla. Sitten meillä on Suomen lippu ja VL Lordai. Joten let's go girls! Tuolla joku huutaa meille. Tuolla on meidän joukkue. Tai toi Siiri. Tuolla meitä odotellaan. Kohta me aletaan lämpää. Täällä on aika Kyllä päheet. Kun valot alkaa häikäisee, on helppo mennä 100:sta. Ja vast kun savu hälvenee, niin tajuu miten korkealla ollaan. Tää homma jota teen, salamat sokasee, ei ihan jokasella on hetkeä huipuun. On niin pitkä matka kiipee, niin mä vedän hetken henkeä. Kun valot alkaa häikäisee. Tiedätkö mitä pallo meinaa? Se et sä täytät koht valokeilaa. Kun oppii erehtyy, pystyy menestyy. Mut tärkeintä on aina, että perehtyy. Älä oo ylpeä, mut tunne arvos. Niin voit päästä kylpeen, vaik olit varjos. Kamera rullaa, kavera tulla. Moni luulee, et kaikki ois parempaa mulla. Sit kun se sähkö iskee, niin muistat sun lähtöpisteen. Liian kirkasta, liikaa kirkasta, tekis mieli kirkasta ennen kuin pimeä. Tää on fit check. Maksaa miljardi. Häät maksaa miljardi. Mulla on tämmönen punainen mekko tänään. I got my red on tonight. Joo, mut mulla on tällainen tänään. Ja sit on tällainen rätti, missä lukee V. Ja mulla on tällainen. Red, white and blue is here to beat you. Suomi car. Sumi. Let's go Sumi. Voiko tehdä laukun sisällä? Voin tehdä. Täällä on purukumia. Sitten täällä on tällainen violan paketti, jossa on nessuja ja tamppuja. Ja täällä oli kans näitä lappusia. Varmaan kolmen ihmisen tällaisia. Joo. Ai oliks täällä se sun? Täällä on meidän ihanat jojot, me saavutetaan heidän illalla paikalle. Ja me rakastetaan heitä. Hyvin rakastetaan. We love them. Tässä on myös meidän rakkaat valmentajat. Amanda tossa. Eve on tossa. Eve on toi Suomeni. Emma on tossa. Se hääsi eilen joku miehet pois meidän kodin edestä. Nice. Sonia. Ei oo. Mitä sä sait? Ja passi. Kisapassi. Period! Okei. Nyt me ollaan menossa semifinaalisuokkaan. Yeah! Thank you. Down to
12, 13 years of age, all the way up to 18. So there's a great broadness in the age here and a huge age gap maybe between the youngest and the oldest. So it's always cool to see how they're able to work together and bring these routine to the floor. So good luck to White Lighters. I always love how they spin with the signs above their heads and then flip them around to hit the words. Very effectful, very clean, shows a very strong control in the flyers' bodies when doing the full rounds. Strong arm movements. Strong signs. This is what Finland is all about, I feel like, in the cheer. Strong. Just sharp and strong, period. Yes. And they've always had a very great ability to do good cheers. So, yeah. No, I'm not surprised. Very nicely executed here. Very tall, high basket in the background there. Some good standing tumbling. We have 6 groups in the air here. 540s to heel stretch, immediate pulling the stretch. This is a very high level in this elite category. So good difficulty. We have a team basket here, which is also a opportunity to get high score in baskets. Solid, clean front handspring up there. Very nice. High, tall, beautiful arabesque in the middle there. We have a new formation and stunts. High hand in hand to QPs. Executing those very well. Full round lift. Struggling a little bit there on the side. Hold that stunt. That's very nicely held. Cool transition here over to pyramids. It's nice to keep the judges and the crowd engaged throughout the transitions. And reverse handstand to Liberty and immediate picture in these hitches. And rewind to QP. Here we see 4 structures in the air. In this category, things are so tight that the judges are going to look for who's hitting at the top at the same time or who's hitting at the same level. So that's very important to look for when you're looking at a routine in this division. Are they all at the same level? Yes. Like this? Amazing. Super nice timing here. Great, solid hit. Wow, that's a good job from the White Lighters. Very great job. Golden Spirit, you deliver. Congratulations on a good performance. Nyt tosiaan kisasuoritus on ohi. Semifinaalisuoritukseksi tosi hyvä. Me ollaan todella iloisia tästä. Oli kivaa. Oli tosi erilainen myös, mitä niinku vaikka SM-kisat. Että oli ihan erilainen valmistautuminen, vaikka lämmittely. Mutta nyt me mennään tosiaan hakemaan lounasta. Nyt me noudettiin lounas äsken ja nyt me mennään meidän huoneelle syömään. Tänään meillä on lounaaksi, mitä tää on? Salaattia. Mitä on salaattia? Missä on? Joo, kanaa ja fetaa ja tomaattia. Mut siis pakko sanoa, että täällä siis nämä kaikki työntekijät on ihan sairaan söpöjä. Siis ne on täällä ympäriinsä, tsemppaa aina sä kävelet niiden ohi, vaikka kisapuku päällä. Ja sit ne varmistelee koko ajan, että onko sulla kaikki hyvin ja tuolla pitää jotain bukkaribileitä suunnilleen meidän kanssa eteisessä. Ja nämä on siis kyllä sairaan hyvin järjestetty, jos miettii, että täällä on kuitenkin niinku tsippari täällä. No varmaan tosi paljon ihmisiä, niin ei ole kyllä ollut mitään niinku ongelmia. On tosi söpöä kävellä täällä ja kaikkialla on maiden lippuja ja on koristeltu ikkunoita ja kaikkialla on vaan kaikki on vaan siiriä. Nyt me syötiin ja nyt me vähän freesannuttiin, vaihdettiin puolet pukusta pois. Ja nyt me lähdetään katsomaan kissoja. Nyt
me juostaan, katsoo VFiä, että me päästään fadikatsomoon. Spurtattiin ihan täysiä. Mä oon sanotaan, että me ei päästä tonne. Joo, että me ei mahduta. Ei mahduttu fanikatsomaan. Tämä on inhottavaa. Käytiin kattoo VF äsken. Oli mieletön. Oli. Aivan kyynelet siinä. Joo, kyynelet silmit karjuttiin siellä. Täällä enkelit ovat valmiina valtaamaan maton. Moi Koju! Moi! Miten menee? Hyvin menee, kiitos. Onko hyvä fiilis? On hyvä fiilis. Just kirjoitin Vikki Vitoinen Pirkkaniksi. Eli kun sä saat tällaisen kivan kisapassin, sä laitat sinne myös sun henkilöllisyystodistuksen. Ja toisella puolella kirjoitat urheilijan nimen. Ja sit kun nää täytyy jakaa siellä rekkaripisteessä, niin sä saat nää nopeasti jaettu ilman, että sä otat passin ulos. Tosi hyvä. Pirkkaniksi, olkaa hyvä, ilmainen tällä kertaa. Joo. Mä kerron mun valmentajalle myös. Kiitos Koju ja ihanaa päivää. Hei Amanda, oli Nikula. Hello! Miten menee päivän toinen kisasuoritus? Hienosti. Menee täydellisesti. Sielläkö? Me tullaan sit fun zoneen. Hyvä. Nähdään. Oikeesti. Nam. Omenapiirakka ja sit joku keksika. Moi. Et voi olla koskaan. Moi. Mistä sä olette tuosta pulloa? Snackseista. Oikeesti? Omenapiirakka ja kuukieka. Mistä mä saan sen snackilla? Täällä on meidän Jyväskylän vahvistus, täällä on Oulun vahvistus ja täällä on Rovaniemi vahvistus. Niin mulla on täällä sulle se niin, Suomi-paikka. Oikeesti? Turistit täällä. Ja me menottiin Tippoon Jannan kanssa puolivälissä. Eihän me. Mä meinasin, kun joku tönäs mua. Eikö mä mennä tästä ylös? Okei. Joo, ylösmenossa oli vähän haasteita. Kerro mitä nyt tapahtuu. Nyt menemme Angels fan showniin kannustamaan. Yeah, period queen. Angelos. Angels. Let's go, Angels. Let's go! Good luck, Angels. Oh. Good luck. Mitä nyt tapahtuu? Nyt tulee Angeli! LS. Suomi! Suomi! Let's go, Suomi! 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 Ja nyt me mennään ottaa GS-kuvaa. Ja hakee päivällistä. Ja sitten kohta kuullaan semifinaalin tulokset. Kertokaa mitä ruokaa. Mikä tää on? Thai red curry. With parsakaali and onion. Auton. Tässä on Oslo Fjord auto. Ode, mikä fiilis sulla on finalistien julkistamisesta? Jännittävää. Niina, mikä fiilis sulla on? Jännittävää. Elsi, mikä fiilis sulla on? Jännittää. Me yritetään syödä meidän ruokaa, mutta jengi kiljuu täällä pihalla, koska oikeesti mä saan kohtauksen. Nyt tuli tulokset. Nyt me juostaan valmentajien huoneeseen. Eikö mä kuvaa nyt näitä? Ettekö se tiiä? Mut nyt menkää syömään. Käytiin äsken tulokset läpi. Oltiin kolmansia. Eli huomiseen finaalipäivään sieltä 3 lähdetään. Hyvä fiilis ja ollaan iloisia siitä, että ollaan huomisessa finaalissa. Ja on tosi varma ja luottavainen fiilis huomisesta. Meillä on joku palaveriverkko kai. Kai. Jotain sellaista. Saattaa olla. Who knows? Meillä oli äsken iltapalaveri. Ihana kampaus. Sano mulle tuosta. Ei mulla yhtään paljon siis käytännössä. Ihana kampaus. Mä pitäisin, että sä lähdet. En mä pysty, kun mä Meillä oli äsken iltapalaveri. Ja käytiin huomis läpi ja vähän silleen verkkailtiin. Ei voi sanoa. Ne on ihan solmussa. Ei voi sanoa hyvin. Ei, mutta oikeesti mikä tää meikki on? Kello on nyt 11 ja me ollaan nyt menossa nukkumaan. Tai siis käydään suihkussa, tai mä käyn. Hyvää yötä, huomenna finaali. Kuvat tätä. Älä siisti. Siistiä kun lattiakin. Oi kun on siistiä. Tuolla päin jää niinku joku välipalapatu. Ripset on vielä tossa valmiina.